No joko sulla uusi nainen, jolle bossa pesee lakanoita? Kuuluuko se sulle? Kiinnostaako se sua? Haluatko tietää, miltä se tuoksuu? Miltä se maistuu? Ainakin se maistuu paremmalta kuin kyrpä. Kerro mulle, miten sä voit olla nauramatta, kun sä näet, että kyrpä seisoo. Miten sä voit puhua mulle noin? Miten mun sit täytyy sulle puhua? Niin kuin asiakkaalle. Et sä oot mun asiakas. Sä oot mun pankki. Mä oltiin kihloissa. Mä otin sut siksi, koska sä asuit tossa näppärästi niin lähellä. Mä haluan naisen, jonka mä voin lähettää yöllä kotiin ilmaiseksi ilman taksimaksuja. Ja kutsun vaikka saman tien takaisin, jos rupeaa panettaa. Se on halvempaa, niin. Mä pois vaan! Siellä sataa lunta. Okei. Sulla on niin kaunis suu. Tuolla suulla vasta ihan niin paljon rahaa. Näytä mulle, mitä sä imet munaa. Se on sun. Haloo?